CC-haulla voit hakea netistä kuvia, joilla voit varmistaa, että oppilailla on käyttöoikeus näihin kuviin omissa oppilastöissään. CC Search. Kirjoita hakukenttään CC-haku, pääset tälle sivulle. Ja siellä aukeaa sitten valikko Enter Your Search, jonne voi syöttää erilaisia hakusanoja ja valita sitten palvelun, mistä hakea. Vaikkapa nyt idea siitä, että tehdään Pohjoismaa-projekti, jossa ryhmät toimivat oppaana valittuun maahan ja heidän tulee etsiä noin matkaoppaina sitten kuvia tästä kyseisestä maasta ja paikkoja ja kaikenlaisia asioita, joita voit esitellä paikkoja, niin jotta he voisivat käyttää netistä löytyviä kuvia, niin tämä CC-haku eli Creative Commons-hakukone auttaa löytämään kuvat, joihin on annettu, niin kuin täällä näette. Jos siellä on täppä siinä kuvassa tai tässä haussa valitaan, niin Use for Commercial Purpose, eli on lupa käyttää jopa mainostamiseen ja on lupa modifoida, adaptoida ja rakentaa jopa ja muokata uusia. Tänne laitetaan vaan haluttu kohde, vaikka Tukholma. Ja sitten valitaan, että mikä on se paikka, mistä etsitään. Ja hyvin usein Google Images tarjoaa ihan riittävästi vaihtoehtoja. Flickr on ihan hyvä. Voi panna myös Googlen yleisesti. Te huomaatte, että täällä on myös SoundCloud, YouTube, joten täältä tämän hakukoneen kautta voi etsiä myös musiikkia. Sitten valitaan ja hakukone lähtee pyörimään. Huomatkaa, että laitoin hakusanan suomeksi. Jos kirjoitatte sen eri kielellä, niin se saattaa tuottaa enemmän tuloksia. Nyt mulla on aika paljon tässä kuvia. Ja oletuksena on siis, että nämä kuvat ovat sellaisia, että valokuvaaja on antanut luvan käyttää näitä kuvia. Yle.fi-sivulta löytyy tämmöinen hyvä artikkeli kuin Digitreenit. Ja otsikkona näin löydät vapaasti käytettäviä kuvia. Täällä on mukavasti avattu tätä asiaa, eli voit hakea tosiaan kuvapankeista tai googlaamalla. Siinä on esitetty tästä näkökulmia. Muistakaa, että tekijä on aina se, joka päättää, miten kuvia käytetään. Ja vaikka kuva on CC-lisenssin alaisena, niin se ei tarkoita, että tekijällä ei edelleenkin olisi tekijänoikeudet tähän kuvaan. Eli se on vain lupa käyttää sitä kuvaa, se CC-lisenssi tietyllä tavalla, mutta oikeudet kuvaan on aina kuvaajalla. Sen takia on hyvä muistaa, että tekijän nimikin on hyvä mainita. Se on varsin hyvä käytäntö, mutta tosiaan tämä CC0, niin kuin Creative Commons-sivulla se todetaan, niin siinä on antanut, silloin on luovuttanut teoksen vapaaseen yleiseen käyttöön. Sitten löytyy näitä muita CC-lisenssejä, esimerkiksi CC BY. Lisenssi tarkoittaa, että kuvia saa käyttää ja muokata, mutta tekijän nimi pitää mainita. Sitten taas, jos on CC BY ja sitten se on niin kuin non-commercial, eli NC, niin silloin tavallaan niitä ei saisi käyttää kaupalliseen käyttöön. Tämä on ehkä just sellainen, mikä kannattaa sitten jättää käyttämättä. CC0 on turvallinen, mutta näitä te löydätte, tutustukaa näihin oppilaiden kanssa tai itse. Tehtävässä oppilaat haluaisivat vaikka osoittaa, että tässä saavumme juuri Tukholmaan ja näemme sitä ja tätä. Kannattaa siirtyä tänne kuvan omalle sivulle, eli mennä tänne alkuperäislähteeseen. Ja täältä sitten näette, että kuka tämän kuvan on tänne ladannut. Tässä tapauksessa löydätte täältä tämän tiedon. Kuva julkaistaan tekijänoikeuksista vapaana käytettäväksi Creative Commons CC0 lisenssin alla. Tämä tarkoittaa nyt sitten sitä, niin kuin tässä sanotaan, että voit ladata, muokata, jakaa sekä käyttää kuvia vapaasti, jopa kaupallisesti ilman lupaa. Tämän, kun opettaa oppilaille kunnolla ihan systemaattisesti projektia tehdessä, niin tästä tulee oppilaille tapa. Eivätkä he oikeastaan muuta tapaa sen jälkeen edes käytä, koska he alkavat kunnioittaa sitä tekijänoikeutta. Kannattaa hakiessaan näitä kuvia, niin aina muistaa se, että siirrytään sen kuvan alkuperäiseen lähteeseen, jossa voi vielä tarvittavat tarkistukset tehdä. Ja täältä se aina sitten kyllä löytyy. Ja kuten jo sitten sanoin tuossa aiemmin, niin voi myös hakea näitä kuvia eri kielillä, jolloin, kuten huomaatte, vaihdoin kielen, niin täältä tuli aivan runsaasti enemmän sitten näitä
hakutuloksia. Oppilas voi tallentaa tästä nyt sitten tämän kuvan, linkin, eli kopioida tuon hyperlinkin tuolta ylhäältä, ja kun hän valitsee sitten sen alustan, missä alkaa työstää, vaikka tässä tapauksessa Bages, ja hän tietenkin siirtää sen kuvan täältä kuvavalikosta ensin tähän, asettaa sen sopivasti paikalleen, ja voi sitten lähteä kirjoittamaan tähän tunnistustietoja. Tässä ensin lukitsen tämän kuvan, eli laitan täältä täpän pois, että ei siirry tekstin kanssa, niin on helpompi liikuttaa kursoria. Ja kuvan alle voi sitten yhdessä sopia ne tavat, millä aina viitataan siihen alkuperäiseen lähteeseen, mutta tässä on yksi tapa laittaa vaikka aina sen, että milloin tämä kuva on haettu, ja sitten liittää tähän nyt sen hyperlinkin, jonka on kopioinut, ja sitten merkitä tämän CC-hakutiedon tänne, eli merkintä siitä, että tämä on CC0-lisenssin alainen tämä kuva. Ja tässä tapauksessa en nyt laita tämän kuvan kuvaajaa tähän, koska se ihan selkeästi siellä oli ilmoitettu, että tämä on ihan, tätä voidaan käyttää ilman, että tekijää mainitaan, mutta voitte sopia myös luokan kanssa tähän käytännön, että tekijä mainitaan, jos se sieltä alkuperäiseltä sivulta helposti se nimi löytyy. Tämähän on pohjatyötä sille, että ihan sama, jos me käytetään tekstikatkelmaa, niin me mennään nettiin ja me haetaan sieltä tietoa Ruotsista, nyt kirjallista tietoa. Sieltä se löytyy se Tukholma-haula. Mennään vaikka sinne Wikipediaan, jota ei tarvitse pedätä sinänsä, että Wikipedia on jotenkin huono lähde, koska pikemminkin kannattaa ohjata oppilaita siihen kriittiseen tiedon etsintä. Että jos he päättävät käyttää Wikipediaa, haluavat sieltä käyttää vaikka tällaista tietoa, että Tukholma on Ruotsin pääkaupunki ja samalla maan suurin kunta ja että se sijaitsee Itämeren länsirannikolla ja niin poispäin. Ja jos he missään kohtaa miettivät, että voisiko tämä olla totta, onko tässä kaikki kohdillaan, niin tämä asiahan on sitten hyvä tarkastaa toisesta lähteestä. Ja nyt tässä me opetetaan oppilaita sitten siihen, että ei tukeuduta yhteen lähteeseen, vaan hyvässä tiedonhaussahan on oleellista se, että me turvaudutaan useampaan lähteeseen kuin yhteen. Koska ihan samalla tavalla kuin siinä, että me mennään oppikirjaa läpi, niin siinä oppikirjassahan voi olla virheellinen tieto tai se voi olla niin kapeasti esitetty. Ja kun me katsotaan toista oppikirjaa, niin se laajentuu tai siihen tulee toinen näkökulma. Koska tekstit, kirjat, sivustot, nehän on ihmisten kirjat. Mä tästä kopioin. Tämähän onnistuu kopioi. Sitten mä hyppään tänne mun tehtävään ja lisään tänne. Tämähän on tavallaan se, mitä me niinku just pelätään. No joo, kun me opetetaan niitä käyttää sitten tätä nettiä, niin nehän nyt kopioi vaan kaiken sitten sieltä ihan sinne vaan niinku niin näin noin. Ja eihän ne mitään sinne. Mutta tämähän se homma jää, jos me ei sitä niin tarkemmin opeteta. Eli nyt tässä ei ole toimittu oikein, vaan tämähän on ihan suora siteeraus, jolloin jos mä ottaisin tällaisen ihan suoran siteerauksen Wikipediasta, niin munhan pitäisi merkitä tänne oikeaoppisesti sitten lähdemerkintänä, että tämä on niinku ihan suora siteeraus. Oppilaille ihan tiedoksi, että jos sä käytät suoraa lainausta, niin sehän nyt tiedät, että se johtaa siihen, että lukija silloin tietää, että sä et ole niin kuin tätä omaa tekstiä muokannut. Tai toisinpäin me kerrotaan oppilaille, että silloin se tekstipätkä on ollut niin ainutlaatuinen ja niin upeasti ilmaistu, että sä koet, että sitä ei voi paremmin ilmaista, niin silloin sä käytät suoraa lainausta. Mutta hei, onko se tieto, että Tukholma on Ruotsin pääkaupunki ja suurin kunta sellainen tieto, että sitä ei voisi ilmaista omin sanoin soljuvassa tekstissä, vaan tietenkin me opetetaan oppilaat siihen, että lähdetään tuottamaan sitä omaa tekstiä. Tämä on mun mielestä se oikea tie, koska loppujen lopuksi, kun ne oppilaat kasvaa ja kehittyy, niin mehän kasvatetaan niitä siihen yhteiskuntaan, jossa heidän tulee toimia. Ja siinä yhteiskunnassa ihmisen pitää pystyä kunnioittamaan toisen tuottamaa tietoa, toisen tuottamia kuvia, toisen tuottamia videoita, ideoita, päivityksiä, jopa sometuksia. Tähänhän meidän pitää heidät opettaa, joten tämä on osa tätä turvallista netissä toimimisen konseptia, joka meidän tulee oppilaille opettaa. Ja kun me se kerran tehdään, niin silloinhan meille tulee oppilaat oppii sen.
me ohjataan heidät tuottamaan omaa tekstiä, käyttämään lähteistä poimimansa tiedot oman tekstin tuottamiseen, ja se on tietenkin tavoitteena tässä tiedon etsinnässä, oman tekstin tuottaminen. Tehdään vielä toinen haku, haetaan vaikka kuva Helsingistä. Tässä syötetään nyt kenttään tosiaan Helsinkiä, etsitään tuosta tuomiokirkosta kuva. Siirrytään sinne kuvan alkuperäiseen sivuun. Ja sieltä tässä näkyy erittäin hyvin, että sillä oikein tuossa oikealla lukee suurella, että se on tämä vapaaseen kaupalliseen käyttöön nimeä, mistä ei edellytä. Eli tämä on se CC0-luvalla Creative Commons. Tämä on ehkä turvallisin tapa valita kuvia, koska ei tarvitse nimetä sitä. Ja siirryin suoraan siitä kuvasivulta, jossa oli se CC0 Creative Commons, klikkasin sitä, niin se johti suoraan tänne Creative Commonsin sivuille, jossa on se tarkemmin. Ja tässähän lukee näistä kuvien ja videon käyttöoikeudesta, että tosiaan ne tarkemmat tiedot. Ja huomatkaa, että siellä on myös varoituksia sitten siitä, että kuitenkin kun käyttää niitä kuvia, niin ottaa huomioon, että ei mitenkään personoidu kukaan ihminen, ja se ei millään lailla myöskään johtaisi se kuvan käyttö siihen, joku olisi identifioitava jollain lailla niin, että se olisi epäkunnioittavaa tätä kuvan ottajaa tai kuvassa olevia henkilöitä kohtaan. Eli tietyt tämmöiset eettiset kysymyksetkin nousee tässä esille, ja tämä on minusta pelkästään hieno asia, että tämmöiset eettiset asiat tulee pohdittavaksi. Niitä pitäisi koulussa paljon pohtia, eli pitää olla paljon oppimistilanteita, joissa oppilaat joutuu pohtimaan sitä, että onko se tosiaan hyvä, että voi mitä tahansa kuvia ladata esimerkiksi omillekaan sivuille, jotta ei aikanaan sitten oltaisi siinä tilanteessa, että oppilaat aika huolettomasti lataa ihmisistä luokkakuvia ja yksityiskuvia. Tämä etiikka on tosi tärkeää.